Hyppi tehdään. Hyvin, tulee pumppaa, ylös vaan. Yes. 3, nelonen, vitonen, työnnä. 6, ylös vaan, hyppi tulee. 7, yes. 8, 2 vielä, nopea vaan. Ja ylös, 1 vielä. Ja ylös, yes. Vielä vaan, 2 vielä. Ja ylös, 2 sitä teet. Työnnä. Yes. Pumppaa. Vielä vaan. Hyvin tulee. Ja ylös. 2. 3 tehdään. Työnnä. 2 vielä. Ja ylös. 1 vielä. Jep. Hyvä. Nyt pumppaa. Kuinka saattaa mennä vaan? Ei ole paljon enää. Ei tuu. Tulee. Tee vaan, 6 tehdään. Mennä vaan. Jep. Ei tuu. Tulee. Pumppaa.